Hei, olen 33-vuotias kristitty mies. Ja minua pyydettiin puhumaan aiheesta koulukiusaus ja kuinka selvitä siitä. Ja kuinka minä itse henkilökohtaisesti olen onnistunut selviämään siitä. Joudun koulukiusaamisen uhriksi jo ensimmäisen tulokat lähtien. Syy ei ollut kuitenkaan minun, vaan isoveljeni, joka oli epäsuosiossa. Ja minä sain siipeeni siitä siinä samalla. Kun muutimme toiseen kylään, mitä en tässä videossa mainitse, niin alkoi todellakin todellinen kiusaus. Ja kiusaus on vähättelevä termi sille, mitä joudun kokemaan. Fyysistä kidutusta, hakkaamista, pieksemistä, henkistä kidutusta, kaikkein pahinta luokkaa. Kiusaamiset jatkuivat monessa muodossa aina ammattikouluun saakka. Ja ammattikoulun aikoihin rupeavat nämä miten minulla tapahtui menneisyydessä, rupesi tulemaan esiin mielenterveysoireina, ahdistuneisuutta, masentuneisuutta ja monen sortin muita vakavia ongelmia. Ja voisin sanoa, että ellei minulla olisi ollut, käytän termiä tässä aika montakin, eli uskontoa, Raamattua, Jumalaa, Jeesusta mukanani, en ehkä olisi selvinnyt tähän pisteeseen saakka. Minulla meni kauan kuitenkin ennen kuin löysin todellakin oman paikkani. Olin, niin kuin käytän itse aina termiä, on ja off kristitty useaan eri otteeseen. Useimmiten monet mielenterveysongelmani tulivat aina tielle uskonnon ja vakaumuksen kannalta niin kuin esteeksi. Mutta kiitos nyt, kun olen löytänyt oman tieni. Kiitos Krista Delfianeiden ja heidän oppinsa. Ja heidän opetuksiensa kautta olen vihdoin ja viimein alkanut ymmärtämään Raamatun totuutta ja olen löytänyt tielleni sisäisen rauhan. Ja siitä, ja tästä syystä toivoisin myös muita, ketkä ovat joutuneet saman ikävän elämäntilanteiden uhriksi, niin kuin minäkin, etsisivät voimaa ja toivoa Raamatusta ja Jeesus Kristuksesta. Lupaan, että ette tule katumaan sitä. Kiitoksia.